voin ehdottomasti suositella 2MIT:tä työnantajana. Täällä on oikeudenmukainen ja reilu kohtelu ja erilaisia näkökulmia ja osaamista tarvitaan. Täällä saa apua aina, kun sitä tarvii. Mun nimi on Tarja Mäkitalo ja olen sovellusasiantuntija Vaasan toimistolla. Ollut töissä täällä 2MIT:llä reilun pari vuotta ja kuulun myös tähän 2MIT:n työhyvinvointi- eli TYHY-työryhmään. Päivittäiseen tekemiseen sisältyy palvelupyyntöjen käsittelyä. Ne voi olla kaikkea mahdollista maan ja taivaan väliltä. Korjata jotain työohjelmaa tai resetoida salasanaa tai ihan mitä tahansa. Parasta työssäni on asiakaspalvelu eli kontaktit käyttäjien kanssa. Ja kollegat on rautaisia ammattilaisia.